taas hullu mies ja... Mä kalkan vankilaa. Oot sä ihan kunnossa? Mut mä pääsen ehkä pois täältä. Joo. Oot heti. Nyt se laskee. Ei, se ei peilannut. Vittua. Hullu mies lähtee. Moro jää. Täytyy paskaa. Kuolit sä? Jättä kaato mun. Ei, sä menit puskaan päin. Eihän mennyt. Oi toi. Nyt kaato mut. Ja sä kaaduit. Sä kaadoit. Mä työnsin, mut sä kaaduit.